Mun mielestä arkkitehti on ennen kaikkea niinku suunnittelija. Ja tietenkin arkkitehti voi tehdä monenlaisia asioita. Arkkitehti voi olla yrittäjä, virkamies, tutkija, opettaja, mutta kyllä arkkitehti on niinku suunnittelun ammattilainen ja sillä ei ole sit niin väliä, että mitä suunnitellaan. Suunnitellaanko konsepteja vai jotakin konkreettista kaupunkia ja rakennuksia. Me ei koskaan tiedetä, että mihin maailma on menossa. Et meistä ei kukaan voi katsoa kristallipalloon ja niinku nähdä, että mitä on tulossa, mutta aina tarvitaan suunnittelua. Kaikki, onpa se sitten niinku, kauppalistan suunnittelemista tai onpa se sitten rakennuksen tai jonkun konseptin suunnittelemista, niin se suunnittelu on semmoinen aika perusasia niin kuin meidän ihmisten elämässä ja niin kuin ylipäätään yhteiskunnassa. Ei täällä ainakaan opi piirtämään.